Istutin viikonloppuna puun. Niitä kannattaa istuttaa keskellä talvea. Kannattaa niitä. Istutin itse asiassa 10. Muutama Brasiliaan, pari Tansaniaa ja Sambiakin tuli heitettyä. Ei voi olla totta. Miten sinne? No helposti nimittäin Norstat-paneelin kautta. Siellä vastailet kyselyihin, tienaat Norstat-kolikoita ja teet maailmalla hyvettiä esimerkiksi istuttamalla puita. Ja tiesitkö, että niillä kolikoilla voi myös lunastaa lahjakortteja esimerkiksi kotipizzaan, Finkinoon tai vaikka Steamiin? Tiesin, kun on siellä. Niin. No heps. Jos säkin haluat päästä lunastelemaan lahjakortteja, niin rekisteröidy Iskät podcast-linkin kautta Norstat-paneeliin. Rekisteröityneiden kesken arvotaan 10 kappaletta 20 € GoGiftin superlahjakortteja. Rekisteröitymisaikaa on maaliskuun loppuun saakka. Tervetuloa. Ovet on avoinna. Hyppää hurmioon. Onko näin? Pop-museoon. Meneekö se biisi noin? Ei mitään hajoa, mutta mä oon tosi innossaan mukana tässä. Mulla Saa oli kädet läpsyä. Ei mitään hajua. Voi vaikka kuokkia. Suita ruokkia. Eikö semmoinen? On. Joo. Hei, Vanha noin. kunnon. Suita ruokkia kappale. Suita ruokkia. Happoradio. Happodiskon yhtye kappale. Hei, tervetuloa kaikille. Kiitos kaikille, kun olette tullut kuuntelemaan. Toivottavasti ette lähteneet jo pois. Joo, no niin, ei pelkkää. Tää on musikaalijakso. Totta, tosta me ollaan laulettu jo. Kierrä vesilaumakin, ettei painu vittua. Miten se on? Niin se oli ensimmäisiä, taisi jopa olla ensimmäinen tätä niin kuin, videokästiä. Eka jakso, missä oli joo tästä Ultra Bra-keikasta. Ultra Bra mospitista, oli missä kyllä olit kova yksin. keikka. Niin, jep. Ai Joo, että. Wall of Death yksin. Ai. Joo. Mitä elämää? Onko jotain? Missä olet Kaikkea käynyt, hyvää. Tapahtunut jotain jännää? No siis peruselämää, kaikkea hyvää. Työt on aloitettu. Vanhempainvapaa on ohi. Eipä siinä mitään. Onko painissa tapahtunut jotain? Ootko rusahdellut? Onko sormet tallella? On, sormet on tallella. Se on kyllä vähän semmoinen ikävä juttu, kun ne meinaa välillä mennä, mutta sitä on joutunut teippailemaan. Mä yleensä teippaan himassa jo sormet ennen kuin mä lähden painiin. Ja nytten tosiaan mun siis esikoispoikani on kattonut aina, kun mä teippaan. Se vähän kysyy, että miksi sä teippaat. No sitten mä sanoin, että no se on, että ei ne hajoa niin helposti. Ja sitten hän on kysynyt, että voiko hän laittaa sen teipin. Niin sitten mä oon laittanut silleen sellaisen pienen urheiluteipin siihen siksi aikaa. Hän kyllä haluaa sen aika nopeasti pois, mutta sitten mä sanoin, että sullakaan ei rusahtele sormet, jos pidät urheiluteipit niissä. Ei vitsi, aika hyvä juttu. Mutta ei, muuten oikein hyvin kaikki, kiitos. Sillä lailla helmikuuta tässä eletään ja talvilomahan tässä, mikä hiihtoloma-aikaahan tämä alkaa olla. Jumaliste. Hiihto. Siinä on kyllä yksi juttu, joka on tosi tämän jakson teemassa. Nimittäin tänään me puhutaan vähän ikääntymisestä. Ja vähän tämmöisestä niin kuin 30 tienoilla olevasta tämmöisestä hurmasta, mitä silloin ihmiselle tapahtuu, kun yhtäkkiä löytyy kaikenlaisia innostuksia ja odottamattomia käänteitä elämässä ja hiukset harmaantuu ja paikkoihin sattuu, niin puhutaan tänään siitä. Moni saattaa samaistua, monelle se on saattaa olla vasta edessä. Jotkut saattaa jopa nostalgisoida, että silloin voi että, te olette vielä hyvässä asemassa. Jep, jotkut nuoret voi olla aivan klesana jo valmiiksi. Tässä on monia vaihtoehtoja. Kyllä. Mutta ennen kuin lähdetään puhumaan siitä, että montako 10 ja 100 kilometriä hiihetään vuodessa, niin on aika ottaa Iskävitsi, nimimerkki Rapu 85. Rapu. Joo, No. jostain syystä naps. Otitko suihkun? En, jätin sen sinne. Aikamoinen vitsi. Joo, tää oli kyllä paska. Oli kyllä paska, mutta täyttää täysin Iskävitsin alkeiden kurssin. Saa 10 siitä, mutta muuten saa arvosanaksi 2 perkelee. 2/5. No, vähän kyllä liian hyvät annat sille. Mä annan tälle 1,05. Siis oli nyt kyllä semmoinen vitsi, että en edes muista, mitä siinä sanottiin, mutta se on 2 sen takia, että Rapu 85 resonoi. Joo, siinä oli kyllä meininkiä, mutta joo, ei tästä ei jäänyt kyllä muistettavaa. Ei jäänyt jälkipolville kerrottavaa ihan hirveästi. Kiitos kuitenkin, kun laitoit Rapu 85 Iskävitsin, ei siinä mitään. Kyllä, mutta siis peli on kovaa ja tämähän on ihan tylsää, jos täällä vaan aina taputeltaisiin selkää, että siinä pitää olla pieni pelon tuntu, kun tänne Iskävitsin laittaa arvovaltaisen tuomioon
Leijonan luola. Kyllä. Räy. Just näin. Joo, Hevisaurus huutaa räy. Homma on nyt niin, että me olemme muuttuneita miehiä. Me ei enää arvostella täällä niitä vitsejä hellällä, lempeällä, voimalla, vaan nimenomaan sillä tavalla niin kuin raasti, rehellisesti. Ja sen takia tänään, paljon tämä sai? 3,75. 3,25. Paljon sä annoit pisteitä? 1,05. 3,05 pistettä. Jep. Kiitos Rapu 85. Kiitos, Crap 85. Mulla on käsissäni Suomi-Finglish Suomi-sanakirja, joka itse rekvisiittaa yhteen meidän telkkarisarjaa, joka tulee tuossa keväällä, mutta täällä on, mä luen täältä takakannesta asioita. Joo. Tää on meidän huipun rekvisiittatyypin tekemä kirja, Jenna Musakan tekemä. Because sometimes bro, mä en legit edes tiedä, mitä mä selitän, is a whole language. Tässä Suomi-Finglish Suomi-sanakirjassa on esimerkiksi käännökset lauseille it was giving, jotain, Joo. low key, high key, mid, flexa, ghosta, ragequittaa, sigma grindset, elämäni on L kautta L plus ratio plus get rect. Ja näin, mikä fiilis? Tajusitko, mitä mä sanoin? Kyllä, siis itse asiassa osan mä kyllä hoksasin. Emme ihan niin vanhoja olla, että nämä menis kaikki ohi, mutta kyllä välillä on tullut semmoisia juttuja, mistä on tullut fiilis, että onko mä vihdoin pudonnut kelkasta. Ja isoin... Legit bro. No legittiä mä käytän aika paljon, bro, itse asiassa. Ja low key on saattanut käyttää myös. Niin. Ja kaikki tämmöiset, mutta siis... Skipidi sammakko. Skipidi matkallaan. Käytät vissiin kanssa aika paljon. Joo, skipidi toilettia. Totta, toi sammakko on kova ralli, mutta siis en ole sitä Ris Sigma Skipidia en ole hirveästi käyttänyt. Se oli varmaan yksi tämmöisiä ekoja merkkejä, että nyt alkaa meitsillä mennä ohi. Joo. Nyt riitti kryptoniitti. Just niin. Joo. Ja toinen on juttu, ehkä kaikista viimeisin villitys, joka solidifoi sen, että mä en vittu tajua yhtään mistä enää puhutaan. 6-7. Joo, se oli kyllä vähän semmoinen, sitä niinku mietti ihan vaan, että miksi tää on niin tyhmä juttu ja sitten silleen, että kun tietää vielä, että se on se idea, että se on niin tyhmä se juttu. Niin se on niinku, mutta eipä tarvi. Mä menin ihan boomerilla etsiin netistä, internetistä, että what is mean 6-7 when kids say 6-7 the meaning, Urban Dictionary. Niin, ja sitten sekin vastaa sillä, että no ei mitään, niin kuin, että ei siinä ole mitään, että se vaan on tämmöinen juttu. Kyllä. Jep, oon mäkin etsinyt varmaan, en tiedä oliko sitä, mutta jotain muita on. What you mean it don't mean anything? Fuck, tell me. No, tekoälylle kirjoittaa. Joo, jep. Joo, tekoälylle suomeksi. Mikä vittu on 6-7? Sitten se vastaa sieltä. 6-7 voi viitata seuraaviin aihealueisiin. Sitten on joku. Niin on. Joo. Ootko ollut raivona ikinä tekoälyllä? On. Joo, sama. On kyllä semmoista kieltä käyttänyt silleen, että ei näe päivänvalo. Joo, on kova kriitikko. Jep, viimeisenä, että poista tämä. Silleen, että poista kaikista tämä. Joo. Älä jätä jälkeäkään keskustelusta, ymmärsitkö saatana? Joo, just näin. Mene evästeisiin ja poista ne. Jep. Keksit, cookies, kaikki. Joo. Voitko tuhota emolevyyni? Maidot, ihan joka juttu. Käräytä emolevyyni. Jep. Joo. No, sillä lailla. Mutta elämäni on L kautta L ratio get wrecked. Toihan on niinku it was giving jotain, niin sekin on kuitenkin semmin uusi juttu. Mitä tää podcast on giving? Iskä energiaa. Niin, mansplainingia, mutta siis sille dadsplainingia. Jep. Siis kyllä mä saan ton, mutta siis tää on se mun ongelma ehkä tossakin vaikka. Tai ainakin tossa. Et musta se on suomeksi vähän silleen paska. Tai siis okei, että sehän ei ole suomea, mitä tässä sanotaan, eli mäkin puhun nyt ihan paskaa, mutta silleen, että kun suomalainen suomen kielessä käyttää sitä keskellä suomenkielistä muuta lausetta, niin se on musta ihan paska. Se on paljon parempi, että sit näkee vaikka TikTokissa jotain videoita, missä on silleen, että it's giving, tai jengi kommentoi jotain englanninkielisiin videoihin tai jotain muuta. Mutta ei ihan samahan, tämä on vaan mun mielipide, ei ihan samaa. Whatever. Niinpä, kyllä. Mm-hmm. No mutta annapa joku sieltä. Onko siellä jotain hyviä? No se tässä on, että kun mä avaan tämän kirjan, niin tämä ihan sisältö ei ole ihan samalla kuin nämä kannet.
Mä voin lukea sulle kappaleen No, 76. Okei. Okay. Turpa kiinni, Janna sanoi. Ei mua sun jutut kiinnosta. Panemaanhan tänne tultiin. Nuori pukumies sointui hyvin Jannan asuun. Piitsi selkäisen iltapukuun. Miehen tumma tukka oli vasta leikattu. Janna oli tarkistanut niskan. Partavesi oli mausteinen. Mies yritti avata iltapuvun vetoketjua. Mikä virhe? Janna työnsi typeryksen etäämälle ja ravisti rinnuksista. Täällä määrään minä, Janna ilmoitti. Kuningatar määrää ja palvelija palvelee. Vittu hyvä 80-luvun jallu. Mun mielestä se toimi, alkoi heti vähän viisariväriseen. Kyllä. Mä muistin joskus lainanneeni James Bondin ala-asteella kirjastoautosta, joka oli muuten pänkri juttu. Ihan mieletön. Ja sitten siellä tuli joku kohtaus, missä jääpalalle hiveltiin alastonta ukkoa ja siinä vaiheessa mietti, että onkohan tämä, pitääkö minun viedä tämä takaa esittämäkin. Joo, mitenkin tämä liittyy nyt tähän Niin. tohtori Nouhun. Joo, rautahammasta hiveltiin jääpalalla. Mikä se on se ukko, joka heitteli sitä sen knallihattua ja se leikkasi? Mikä se nyt oli sen? En muista. Joo. Anyway. Jep. No joo, mutta siis nämä kielet on yksi juttu ja siksevenit ja muut, ja trellot, trallallaa ja näin. Hei, Italian brainrot. Niin sen mä oon kyllä silleen saanut, että musta se on aika hauskaa. Niin, se on ehkä semmoista samanlaista randomiutta, mitä kaiken maailman sinätuupapaskat on, mutta ei ole kyllä mitään saumaa. Jos ne menisi painimaan, niin jumalauta sinätuupapaska, se vetäisi niin lukkoon. Ihan täysin. Kyllä. Mitä nämä nyt on nämä? Olen varma, että ne on Yläneen jätkät. Ihan mieletön. Sinätuupapaska. Mulla on sieltä niin paljon. Me itse asiassa, jos totta puhutaan, niin ennen kuin me aloitettiin nauhoittaa tätä jaksoa, niin me katsottiin siis lyhyitä pätkiä sinätuupapaskaa. On mieletön. On vaan mieletön. Tervaperse. Tervetuloa 0,5 metrin metsään, jossa hasis leijui ilmassa. Siellä tapaat kaikki vanhat tussut ja hasiskarhun eriterastas. Joo. Ja sillä lailla. Niin, ja nyt trallaleelo trallalla. Niin. Ehkä se ei ihan hirveästi tung, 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 sahur. Just eikö ne ole näitä? Näitähän ne ja on. kaikkia jotain muita, mistä mä en tiedäkään, mutta noi on ne tutut kaverit. Kyllä. Ne on varmaan silleen ne vanhimmat. Sami, mun täytyisi kertoa sulle yksi juttu. Totta kai, ihan mitä vaan. Musta on tullut työsuhdeautoilija. Työsuhdeautoilija? Milläs ökykallilla maantielaivalla sitä kiidetään? Ei millään. Meillä on autoilun kumppanina Drivalia. Niiden kanssa on sovittu just sopiva yritysautopolitiikka. Mulle on löytynyt aivan sopivan kokonen sekä sopivan hintainen auto alle. Sähköinenkin kaiken lisäksi. Niiltä saa kyllä ihan joka budjettiin ja parkkiruutuun sopivia autoja. En uskoako tuota. Usko nyt! Ja mikä parasta, se on täysin huoletonta. Kun on tämmönen työsuhdeautoilija, niin Rivalia hoitaa mun tapauksessa vakuutukset ja huollotkin. Eihän mun tarvi käytännössä huolehtia mistään muusta kuin mennä mepsähtää. Eikä edes jälleenmyyntiarvosta mun tarvii huolehtia. Palauta vaan avaimet sopimuskauden päätteeksi ja ota uuden menopelin alle. Ai jaa, mulla meni just 1,5 tonnia huoltoa ja taas kuuluu renkaasta nitinati. Ai jaa, se on kyllä harmi. Mä tiedän mitä jokainen kuukausi maksaa. No jos mulla tulee joku hätä siellä tien päällä, niin eipä mitään. Alle 0,5 minuuttia, niin mulla on Rivalia asiakaspalvelija siellä oottamassa. No kylläkään sitä pitää itsekin sitten kurkata yrityksen autopolitiikkaa. Näin on. Tutustu lisää yritysautopolitiikkaan Rivalian verkkosivuilta www.rivalia.fi. Onko se jinkku vielä? Rivalia. Onko sulla ollut semmoista tunnetta, taisin kysyä joku toinenkin jakso, että I'm old? Joo ja ei. Niin. Siis silleen kyllä se nyt tässä alkaa hoksaamaan. Siis on, okei, kun sit nythän ei ole enää nuori aikuinen. Niin se on niinku mun mielestä se eka sellainen niinku piste, että on nuoret aikuiset. Niillä on niinku ihan oma keimi. Mitä tarkoitat? No silleen, että ne puhuu vähän tätä legittiä, silleen niin kuin perussanavarastoa kuuluu se, ja ne elää ja hengittää niin sellaista. Niin se tyyli. No vaikka 20-25. Otetaan vaikka sellaisessa haarukassa, niin kuin sellaista, että ne on kuitenkin työelämässä, neillä on oikeita asioita, oikeita aikuisten asioita, mitä ne tekee ja elää ja niin edelleen. Mutta sitten kuitenkin niillä on niinku sellaista tietynlaista tollaista meininkiä, ja niillä on niinku paljon tutumpaa kaikki tää. Ja sitten siitä on niinku silleen, että jotenkin on vielä, että sä niinku pysyt kärryllä, sä pystyt keskustelemaan niiden kanssa älyllisesti. Sitten mennään siitä vähän niinku nuorempia, niin
sit alkaa olla niinku ihan vaan hyväksytysti. Mä alan olla ainakin aika pihalla, enkä mä edes välttämättä halua olla siellä niin kuin silleen tietämässä, mitä kaikkea, mistä kaikesta ne puhuu. Ja siis se on aika iso se käppi. Siis silleen niinku, mä luulen, että se on niinku, silleen niinku, tiedätkö, jo aikuisia ihmisiä ja silleen alaikäisiä ja lapsia, ihan lapsia. En mä tiedä, mitä jotkut 10-vuotiaat, mistä ne edes höpöttää enää. Se on varmaan, jos ajattelee, että miten sekopäiseksi jutut menee koko ajan, niin kuin mitä nuorempia on, niin rallallaasta, niin varmaan se on sitten jotain ihan hullua siellä. Niin. Siksi Sevenikin on mun mielestä, eikö sekin ole tosi niin kuin nuorten juttu? Eiköhän se ei ole mikään parikymppisten juttu, se on niin koulu. Joo. Just näin. Joo, mä en ole kokenut mitään semmoista ikäkriisiä oikeastaan ikinä. Tuntuu jopa ihan hyvältä vanhentua, mutta kyllä sitä aina välillä pysähtyy miettiin, että olin kyllä ihan vasta mielestäni niin kuin 24. Niin, tai muistaa aina tosi hyvin. Niin. Ja muistaa yli joku 15 vuodenkin hyvin, jos totta puhutaan. Jep. Ja siis tässä on niinku mun mielestä hyvä, nyt jos ottaa vähän kääntää vielä takaisin sinne, että niinku, sanotaan nuoret, sellaiset, kello on oikeasti vähän äly, 15-vuotiaat vaikka, niin niillähän on niinku just näitä omia juttuja, mutta onhan meilläkin ollut sitten taas meidän vanhemmille niinku ihan omat jutut. Todella. Ja siis mä muistan jossain välissä, oli jotain asioita, mistä ehkä vanhemmat oli silleen vähän, että mitä niinku toi on. Tai silleen kyseenalaistikin jopa sitä, että toi on niinku ihan skeidaa, mitä te puhutte, tai miten te puhutte, tai miten te pukeudutte, tai jotain muuta vastaavaa. Mutta sitten taas itsellä ei ehkä tule sellaista, että mä olisin jotenkin ärsyyntynyt oikeasti, vaikka se Six Seven juttukin, että mä olisin jotenkin, että tää on niin ärsyttävää. Joo, ei, on vaan enemmänkin silleen, että joo, mä oon ihan kujalla tosta, mutta silleen, että ei mun niinku tarvikaan tajuta tota. Kyllä. Mä rupesin tässä vaan miettimään, että millaista olisi ollut näyttää silloin 14-vuotiaana omalle isälle, jota ei sinä tuupa paskaa. Mieti, mitä se olisi ajatellut. Katoppa tämmönen video. Niin. Täynnä hunajaa. Kenelle te oikeastaan olette kello? Niin. Mitäs mitä se tämä on teillä? Niin. Joo. Niin siis ihan syystä olisi ajatellut, että nyt on pilalla. Niin. Tämä pilalla on. Joo. Tästä ei tule enää ihmistä. Ei ole paluuta. Niin. No return. No return. Return of the Jedi. Mutta erikoismeininkiä. Joo, kyllä. Ja sitä saa olla. Mutta semmoista ikäkriisiä, että on kokenut, että pelottaa, kuumottaa. Ei sinänsä niinku, kyllä, siis mä täytän tänä vuonna 35. Kyllä se on silleen, että kun mä mietin tätä taaksepäin, niin 35 on kyllä ihan perkeleen vanha, kun mä mietin tätä taaksepäin, nimenomaan. Mutta nyt kun mä täytän 35, eipä tässä nyt mitään hirveitä. Olo tuntuu vielä vetreälle ja nuorelle. Musta tuntui lapsena, että kun omat vanhemmat täytti 38, niin se alkoi olla siinä. Siitä niin kuin alkoi alamäki. Niin mä toivon, että 38 mä oon vielä samanlainen 3 vuoden päästä vetreä oma itseni. Katsotaan. Kyllähän sitä totta kai nyt siis ulkoiset piirteet ja myös se, että miten jotkut, no hei, hyvä esimerkki tästä tällaisesta vanhentumisesta mun mielestä on se, että tosiaan kun harrastaa brassijujitsua ja siellä käydään tekniikkaa läpi, niin kun sä olit 20 ja silleen sulle käydään tekniikkaa läpi jotain, että miten sä laitat kädet ja missä kohtaa päätä puristetaan ja niin edelleen, niin sä tiedät, sä kuuntelit sen kerran, sitten oli silleen, että okei, sitten tehdään se. Nyt on niin, että sä katsot, sä kuuntelet, kaikki aivokapasiteetti, mitä sulla on jäljellä, sä käytät siihen, että sä katsot, että mitä tuossa tapahtuu. Sitten on teidän vuoro tehdä sitä, niin sä oot silleen, mitähän tuossa niinku olikaan, mitä siinä tehtiinkään. Että joutuu niin paljon keskittyä. Ja mä en usko, että se johtuu siitä, että nyt on niinku vauva tai on ollut vauva ja on ollut pieniä lapsia ja vähän huonosti nukuttuja öitä. Ei. Mä luulen, että se johtuu siitä, että sitä kapasiteettia käyttää työt ja kaikki mahdollinen arjen pyörittäminen ja muu verrattain silloin, kun on ollut 20, jolloin se ainut huoli on ollut se, että syönkö katkaravun vai kananmakuisia nuudeleita, kun pääsen kotiin. Niinpä. Joo, kyllä tuo keho on alkanut viestiä aina välillä siitä, että ei jotenkin niin kuin palaudu ainakaan yhtä nopeasti jostain jutuista ja muista. Mites darrat, by the way, tuli palautumisesta mieleen? On ihan hirveitä. Ei, onneksi hirveän harvoin on niin kuin darraa. Siis en, nyt jos ihan totta puhutaan, niin en kyllä muista edes edellistä, mutta sanotaan, että ainakin semmoinen edes kevyt kohmelokin niin on paljon pahempi kuin ennen. Jep. Joo, mulla vastikään tuli ruokadarra ja se oli yksi tämmöinen ikääntymisen merkki.
Et mulla ei ole ennen tapahtunut mitään semmoista, mutta nyt se oli joku, palvarin lihapyyrykät, tiedät ne? Hieno. Siis Niin. aivan niin kuin sikapossu, kun se avasin, niin vetäisin niin kuin yli puoli pakettia kerralla siitä naps kylmänä suuhun vaan ja antaa mennä. Joo. Niin Herran Jumala, kun mä heräsin joskus 3 yöllä Kuspissalla, niin tuntuu, että pitääkö tässä oksentaa. Että aivan niin kuin, siis aivan täysin verrattavissa niin kuin alkoholia aiheuttamaan krapulaan. Hirveä paskaolo, suussa palvariliapyörykkä, semmoinen pyöri. vielä. Ja siis semmoinen vastaavanlainen jotenkin nestehukka-fiilis ja aivan niin kuin, että nyt pystyisin oksentamaan, jos kurkkaisin pönttöön. Niin, että semmoinen ikääntymisen merkki, että ei pysty enää syömään näköjään ihan mitä tahansa. Toi on kyllä paha. Voitko kertoa, Sami, siitä? Sä oot mulle maininnut täällä joskus, mun mielestä ehkä viime tai toisessa kerralla, kun oltaan huomannut, että sä oot siis meinannut kerran syödä itsesi hengiltä, kun Labradorin noutaja. Voin kertoa, kun mä en nyt muista, että... Oli Bamboo Center. Mikä? Se oli Bamboo Center, olisiko ollut vuosi 2013, 14 tai niillä kieppeillä ja oltiin Juhan kanssa tuossa Kampin kupeessa, kiinalaisessa ravintolassa. Siellä soi perinteisesti kiinalainen musiikki, oli hyvä tunnelma ja otin jonkun kana-annoksen ja se oli tosi hyvä. Siis aivan todella maukasta. Ja sitä sitten siinä herkuttelin sillä tavalla, että ei loppua näkynyt. Tuntuu, että tätähän jaksaa syödä paljon. Ja siis tää ei ollut edes buffetti. Ei ollut. Se oli vaan jotenkin... Yksi annos on mennnyt saada sut hengiltä. Ei kun olikohan se buffetti. Oli se varmaan buffe, joo. Kai mä sen siihen kasasin itse. Anyway. Niin. Se on ainut kerta, kun mun elämässä mä oon ravintolan jälkeen, ja tää ei ole nyt mitään liioittelua, mä en tässä mitään kuorottele tarinaa. Kyllä, uskon. Pidin kädellä tiiliseinästä tukea kävellessä. Ja ajattelin aivan oikeasti, että pitääkö minun soittaa jonnekin, että nyt mä oon huolissaan mun terveydestä. Mä olin niin paskaksi syönyt itteni, että mä olin aivan kupru kumarassa ja 112 se oli tosi lähellä. No, 112 söin itseni paskaksi. Siis ihan hirveä juttu. Jep. Eli sä nojailet siellä kampissa seiniin, kun yrität kävellä humalaisen näköisenä kana-annoksen jälkeen. Joku tämmöinen se oli. Ja oliko se siis siinä, ei johtunut mistään mausteesta, vaan siitä, että sä vaan söit niin paljon? Ihan siis aivan niin paljon, että tuntui, että repeää vatsa. Mutta ajattelen, aika hyvä mainos olisi Bamboo Centerille, jos olisinkin kuollut. Ja olisi tullut uutinen, että nuori mies kuoli Bamboo Center käynnin jälkeen. Ja... Mies söi itsensä hengiltä herkullisella kanalla. Bamboo Center. Tervetuloa nauttimaan. Aika raju juttu kyllä. Syö itsesi hengiltä tänään. Jep. Buffet, joka ei jumalauta lopu. Siis oikeasti, että nyt on ajoa tässä sentterissä. Okei, mutta tämä halusin kuulla, että tämä on siis mieletön ja ihan kauhea juttu. Mutta sä oot vetänyt aivan muina labbiksina siellä menemään. Kyllä. Joo. Eikö se ollut se koiraratu, joka ei tavallaan tajua lopettaa? Jos... No, aika moni koiraratu mä luulen, mutta tämä on ihan, vaimoni perheessä oli lappis, mikä olisi oikeasti, se olisi syönyt niin pitkään, kun ruokaa tulee. En ole herjaa niin vielä lähtenyt, mutta jos lähtisin, niin olisin kyllä lappis sitten. Niin. Kyllä. Jeps, kukkuu, niin sitten takaisin tähän mun pyörykkädarraan, niin se oli yksi merkki tosiaan. Ja, et ei pysty enää syömään mitään, vaan joutuu vähän harmillisesti jopa miettimään, että jos tekee mieli oikein niin possutella jollain ruoalla, että tuleekohan tästä paha olo. Niin, nouseeko sykkeet ja niin edelleen. Se on vähän masentavaa, kun tavallaan siihen ei ole tottunut. Alkoholista nyt on aina ollut tiedossa, että jos jotenkin lähtee lapasasti, niin sitten sitä kärsii myöhemmin. Mutta ruuan kanssa, ei nyt hemmetti. Ei kyllä pitäisi tulla. Niin. Eikö sulle tapahdu mitään tämmöistä? Jos syö tosi huonosti. Niin, koska mä kuuntelen semmoisen koomikon podcastia kuin Chris D'Elia ja se on, mä oon aina miettinyt ennen tätä mun pyörykkä-episodia, että mistä se oikein puhuu, kun se puhuu siitä, että mulla on niinku ollut viikon ihan paskaolo, että mä söin päätin syödä burgereita tuossa viikko sitten. Että miten niin? Haloo. Se on niinku joku 4-5 äijä ja nyt mä alan ymmärtää. Mulla on semmoinen, että jos mä huomaan, että mä oon syönyt leipää, mulla ei ole ennen siis ollut, mutta jos mä oon syönyt leipää, niin silloin mulla on tosi huono olo, ainakin pari päivää. Tervetuloa keliakia kerhoon. Mutta siis ei ole semmoinen niinku, että mulla olisi sotatanner niinku persereijässä, vaan semmoinen, että burn, the ring of fire.
Mut siis on semmonen, että mä oon niinku, on tosi turvonnut vatsa ja sit vaan silleen niinku huono olo. Tai silleen, että mä niinku pystyn tekemään kaikkea, pystyn elämään ja pystyn olemaan niin, ettei vaikka okseta tai mitään muuta. Mutta mulla on vaan semmoinen hitsi, että nyt tekisi niinku mieli juoda paljon vettä ja syödä vaikka salaattia vaan. Ja Leivästä. Leivästä. Tämä on nyt nimenomaan, ehkä mä sanoisin, että jos mä yritän tätä johonkin niinku saada, johonkin akselistoon, nyt yli paahtoleipä tai joku. Mutta ei mulla vaikka varmaan ruisleivästä. En minä tiedä. Okay. Mutta ei, niin, semmoinen. Sieltä se relaxing lofi coffee morning beat lähti soimaan ja olemme Kaffa Roasterin tarjoamalla kaffapaussilla. Tervetuloa mukaan. Hienosti mentiin yhdessä nuotissa. Tänään meillä on hörpyssä Kaffa Roasterin lempeä voima keskipaaston kahvi. Kyllä. Eli keskipaahtoa. Ja tää on sun lemppareita. Ultimaattinen favorite. Kyllä. Tää on mun mielestä niin hyvän makusta, niin hyvän tuoksusta. Se ensimmäinen purasu, kun sä avaat ton pussin. Joo. Ai, että. En olisi osannut hajusta vielä päätellä, että tää on näin hyvä, mutta sitten kun maistoin, niin täytyy sanoa, tää kuulostaa hirveältä mainospuolta, mutta ei ole. Ei ole nimittäin oikeasti ihan älyttömän hyvää. Vähän jopa semmonen niinku, mä oon joskus juonut semmoista maustettua kahvia, jota tää toki ei niinku varsinaisesti kaikki OMS tiedä, mitä on maustettu kahvi tavallaan, mutta sille, että tässä maistuu niinku suklaa. Ja täällä lukee suklaan ja sametin tanssi. Mustana tää mainittu. Ja Pedro mainittiin ensimmäisessä kaffapausissa. Kyllä. Mysteerimies. Pokemonin lailla on aika paljastaa. Who's that Pedromon? Who's that Pedro? Vanha kunnon Pedro. Niin. Niin kahvin nimi on Lempeä Voima. Ja jos joku on lempeä voima, niin se on meidän Pedro. Se on muuten just näin. Nimittäin, aika monia kiinnostaa siis kahvissa vastuullisuus, että haluaa ostaa semmoista vastuullista kahvia. Ja jos joku on, niin kyllä Kaffa Roasteri on. Voitaisiin kertoa vähän Pedrosta. Kerrotaan. Meidän Brasilian vahvistus, joka oikeasti on tekijämiehiä. Niin kyllä. Eli siis Kaffan kahvipavut tulee tältä Pedron tilalta, Brasiliasta. Kaffa on tehnyt yli 10 vuotta yhteistyötä brasilialaisen Pedro Gabarran kanssa, jonka tila on valittu jo usean otteeseen maan vastuullisimmaksi kahvitilaksi. Pedron Pinhal-nimisellä kahvitilalla tehdään jatkuvasti työtä niin sosiaalisen kestävyyden kuin ympäristöystävällisemmän tulevaisuuden eteen. Tilalla kukoistava luonto on vähitellen päässyt palaamaan alkuperäiseen muotoonsa. Kahvipensaiden osuus on kasvillisuudesta vain 35%. Ympäristöstä huolehtiminen on Pedrolle erittäin tärkeää. Miettikääpä sitä. Niin. Kaikki sähkö tuotetaan aurinkopaneeleilla ja sähköä tuotetaan jopa enemmän kuin mitä tila tarvitsee. Pedro on laskenut tilansa hiilijalanjälkeä monilla eri mittareilla ja niistä kaikki ovat osoittaneet, että tila on hiilineutraali. Kyllä. Nämähän kaikki on hyvin avointa. Nämähän kaikki pystyy tsekkaamaan Kaffan sivuilta. Joo, ja siis Kaffa on niinku julkaissut 2017 vuodesta asti raakakahvien ostohinnat, eli sekin on täysin läpinäkyvää. Jep. Ja niin kuin täällä lukee Kaffan sivustoillakin, niin olemme sitoutuneet maksamaan kahvista sen viljelymaan hintatason nähdä sellaista hintaa, että viljelijä ja hänen työntekijänsä voivat elää hyvin. Kahviostojemme läpinäkyvyys on todiste tästä. Kyllä. Eli jos tekee mieli juoda vastuullista kahvia, niin kuule. Se onnistuu. Ei muuta kuin lempeää voimaa. Kyllä, lempeää voimaa. Tai jotain muuta Kaffan hyvää kahvia. Lempeä voima on mun lemppari. Niin, kyllä. No mutta, hei. Iso suositus siis lempeälle voimalle ja kippis. Otetaanpa kippikset. Ja siitä. Ja äänen kanssa. Yksi tämmöisiä 30-stymisen merkkejä ja muutenkin ikääntymisen merkkejä on tämmöiset yhtäkkiset innostumiset tietyistä asioista. Kuten esimerkiksi vaikka joku maratonjuoksu. Joo, ei jumalauta. Siinä on siis kyllä lenkkeily yleensäkin. Joo, kyllä. Ja siis tästä mä oon puhuttu ennenkin, että sullahan on tästä todiste itsestäsi, kyllä, että sä oot ostanut kaiken maailman jumalauta värkit ja pensselit ja vehkeet, lasit ja sortsit. Lasit ja sortsit ja sortsien sisäsortsit ja lenkkarit ja juoksusukat
ja pallivahat perkele, kaikki mahdollinen, mitä siihen voi liittyä, nänniteipit, tiedätkö, ihan niin kuin jokainen. Esimerkiksi, hyvä esimerkki, mitä meille lähetti, kiitos paljon kun lähetitte, niin Get Nuku lähetti näitä nenäteippejä. Esimerkiksi se juoksussa tosi hyvä, kun sit se levittää niitä sieraimia sen verran, että saa paremmin happea. Mutta siis, tiedätkö tämän tyyppisiä juttuja, niin sehän on, niinku, se ehkä mikä mun mielestä osoittaa sen, niin tietysti se, että ensinnäkin mä oon vihannut juoksua ennen, en mä vieläkään sitä nyt, niinku, en mä voi sanoa, että mä nyt oon ihan silleen superisti nautin siitä, mutta mä teen sitä ja mä mittaan sitä ja mä kehityn siinä ja musta tuntuu, että tää juoksujuttu on jotenkin silleen semi-30 boomer-asia. Jep. Mä oon aina vihannut kans juoksemista jostain syystä, se ei ole vaan tuntunut mukavalta. Sitten mä en osallistunut, vaan kävin siis vierailemassa, kun läheisieni juoksi Espoon rantamaratonissa. Ja sitten mä vaan kattelin sitä meininkiä siellä, että onpa täällä mahtava tunnelma. Kaikki tsemppaa toisiaan, hurraa, ihan sama tunteeko. Ja jotenkin vaan se innostutti, vaikka lähtee ihan vaan siihen 5 ensi kerralla, koska se on vähän ehkä semmoinen matka, mihin voi lähteä silleen, ei tarvitse älyttömästi valmistautua ja vaan testatakseen. Niin kyllä mä ajattelin sinne sitten ensi vuonna. Kävin Miksei? Siitä innostuneena hankkimassa juoksukengät. Kävitkö? Kävin hankkimassa, mikähän merkki ne oli, Asicsit. Joo. Ja sitten ne oli jossain alennuksessa, jossain outletissa ja kävin semmoiset poistaa vaimolle kans. Ja sitten löysin itseni aika pian YouTubessa hakemassa, että breathing techniques for running, että siihen kaninkoloon sitten harmillisen vähälle juoksu on jäänyt siihen nähden, miten paljon on taas nähty taustat. Miten paljon on kotona tietokoneen edessä hengitellyt. Joo, kyllä. Dota breathing technique. Joo, mouth breatheri. Näin. Saman meikällä koko ajan. Mähän höngin tämän mikin ihan pilalla. Mutta näin se on. Joo. Se on siis, noi on kyllä niinku jo aika pahoja ensiaskeleita siihen niinku meininkiin. Mutta kyllä. Toinen juttu on pyöräily, mikä on sitten taas Spandex-pyöräily. Itse asiassa, kun sanoo pyöräilystä, sitähän on nimenomaan spandex-pyöräilyä, mutta sitten on kaikkea muutakin. Siis tiedätkö, niinku fiksipyörää ja sitä pikkulippameininkiä ja kaikkea tätä. Koetko sä tuossa juoksussa vielä sen verran palaan, että ne kaikki varusteet, tuntuuko se tuuli paremmalta siellä Hepenissä? Mulla on ihan liian vähän varusteita. Okei. Camelback puuttuu. Juoksuliiviä mulla ei ole, koska mä en ole myöskään tarvinnut. Mä kysyin tästä sellaisilta, ketkä oikeasti juoksee, niin sanoin, että jos et sä tarvi, niin älä ota sitä. Et mitä vähemmän sulla on niinku juttuja mukana, niin mä en esimerkiksi ole ottanut vesipulloa ikinä nyt mukaan siihen. Mikä juoksuliivi on? Onko se niinku painoa? Onko siellä luotisuoja, jos menee Korso alikulkutunnelin läpi juokseen? Joo, se on niinku, ja siis Uzi. Mutta siis se on silleen, että siinä on, siis se juoksuliivi on sitä varten, että sinne menee sellaiset littanapullot. Joo. Vähän sellaiset littanat. Ja sitten siellä voi olla avaimet ja puhelin ja kortsut ja tällaiset. Niin se on vaan se idis. Että sä saat kamppeet sinne, niin sitten on kivempi juosta kuin vaikka, että ne jossain taskussa hörskyisi siellä esimerkiksi. Aivan. Mutta mulla vaikka on puhelin mukana niin, että mulla on sellaiset sisäsortsit, mihin se niin menee, sellaiset trikoot. Okei. Joo. Tuleeko siltä liivistä joku pilli, että sä voit sellainenkin vaihtoehto on sellainen camelback-systeemi, mutta yleensä niissä on sellaiset niin kuin tässä rinnassa sellaiset niin kuin pullot, littanapullot, mitä mä nyt sanoisin. Näyttää perus Dexalille, mutta onkin litte. Aha. No mä en ole selvästikään kyllä nyt tarpeeksi syvältä tässä juoksugeimessä, kun mulla on vasta kengät. Ja ne on kyllä ihan siistejä ne juoksuliivit. Okay. Musta on ihan hienon näköisiä. No jumpe. Pyöräily on vähän semmoinen, että mä koettelen ensin tämän juoksun kanssa fiilistelyä, koska pyöräily, musta tuntuu, että siihen joutuu aluksi panostaa sille pyörällä, koska paskalla pyörällä on tosi ikävä ajaa. Niin on se kyllä siis jo oikeasti niinku sillä ponilla, mikä on ollut itsellä teininä, sininen poni tai jopo, niin sillä lähtee tonne painelemaan, niin on se aika muista. Muistatko oli jippopyöriä? En muista, enkä poniakaan, mutta jopon mä tiedän. Joo, sama sarja. Mutta kyllä niinku pyörä, niihinhän saa sitten kans uppoamaan niinku fyrkkaa niin paljon kuin haluaa. Ja silleen, että on vaihtoehtona just niitä silleen itse rakennettuja sellaisia trendikkäitä pyöriä tai jotain kaupunkipyöriä tai jotain muita. Ja sitten on just aika paljon mä näen sitten Canyon, taitaa olla se, mitä tuolla näkyy. Ja se on kyllä kuulemma tosi hyviä pyöriä. Olisi siistiä testata sitä mun 90-luvun tunturia versus joku niinku 10 tonni. Niin.
hiilikuitu, vai mistä ne tehdään. Semmoiset keveät. Joo, pyöräily on tietysti yksi, mutta haluatko kuulla semmoisen, mihin mä oon nyt hurahtanut? Mä en tiedä, onko tää edes semmoinen niinku superyleinen 30-pistinen hurahtamisharrastus. Mutta siis puunikkarat ja puukäsityöt. Tää on nyt... Ei ole, mutta hyvä, että oot hurahtanut. Ei mitenkään hullumpi harrastus. Ei. Ois Ank, niin. Niin, Ank. Energiaa on tässä. Ja aurapisteitä satelee. Mutta mitä sä teet puuukkoja? Ei, mun ensimmäisenä projektina mä aion tehdä, en ole siis vielä tehnyt, mä oon nyt vasta sillä kaninkolossa on ostanut vähän välineitä, mutta okei, no tää lähti siitä. Ostin kirjahyllyn. Semmoinen hieno tiikki kirjahylly vanha. Sitten se oli aika paskassa ja sitten lähti sitä öljyä. Ja se oli vähän silleen, että ei sitä nyt viitti ottaa tuonne niinku, vauvan nuoltavaksi sisälle. Niin käsitellään tää nyt sitten kunnolla. Et ihan kunnolla tärpätillä puhtaaksi, sitten hioa se ihan kauttaaltaan ja käsitellä uusiksi. Vähän semmoista niinku, monet harrastaa huonekaluflippausta, se on jenkeissä superiso juttu, jotkut jopa elää sillä. On myös yksi sellainen suomalainen, tai ainakin yksi semmoinen suomalainen TikTok-jäpä, kello on ihan hullu hyvä tollainen kanava. En muista valitettavasti. Linkkaa mulle tämän jälkeen. Joo. Niin ton tyyppinen kiinnosti ensin, ja sitten sitä myötä niinku tommonen woodworking yleisestikin, että mä oon vähän tutustunut ylipäätään puulajeihin, ja jostain syystä meillä on nyt uusi perheharrastus, me pyöritään rautakaupoissa, joka viikolla ollaan käynyt testaan puuilot, ollaan käynyt testaan K-rauta, Bauhaus, se on meidän lemppari tällä hetkellä näistä, siinä oli vähän kaikkea, hyvä paikka. Sitten ollaan vähän testattu, että onko Biltamassa mitään, ja sitten Bygmaxi on vielä käymättä, täytyy sekin testaa, mutta Hakaniemessä oli ennen rautamies. Kävin aina siellä. Mietin, yksityinen, pieni, mieletön. Rautamies. Ihan mieletön nimi mun mielestä. Se voisi olla toivottavasti se on vieläkin suomalaisen showpainin nimi. Totta. Iron Man. Joo. Mutta siis, niin, tää niinku puuhomma, niin ensimmäisenä projektina ajattelin tehdä siis leluauton meidän vauvalle, katoin siitä jo videoita, miten se tehdään ja muuta, ja sitten tein ison päätöksen, liityin Ryobi-perheeseen, kun tietenkin työkaluhankkeessa pitää päättää, että mikä se on. Niin, no totta kai se täytyy päättää. Niin, kun akut sitten sillä tavalla käy niihin, vähän niin kuin kaikkiin sen perheeseen, niihin tuotteisiin. Niin Milwaukee, niin. Sä oot Milwaukee-miehiä. No, ammattivehkeet. Niin. No mä ajattelin, että tää on tämmöinen lähtee harrastuksena, niin Ryobi toimittaa. En mä oikeesti ole. Ei mulla ole varmaan yhtäkään Milwaukee kerran nähnyt, kun yksi kaveri kävi poraamassa iskuporakoneella seinään. Minähän noita tee. Aivan. Ellei ole pakko tietenkin. Devaltti on kuulemma kans kovaa peli. Hei, Devaltti, eikö sehän on niinku perinteisin tommonen niinku ruuvin väännin tyyppisesti. Mietitkö, kun olisi oma autotalli, siis erillinen rakennus, missä vaan niinku kikkaillaan ja projekteja, siis prokkiksia. Niin, no siellä kyllä tulisi tollaista tehtyä ihan varmasti. En mäkään nyt niinku kyllä meillä sinne veisi välttämättä noita puuhommia, mutta siis ihan ehdottomasti tollasessa sitten taas sehän muuttaa pelin täysin. Jep, ja mä muistan just lapsuudesta niin kuin hyvälästä, kun meillä oli piha-autotalli tämmönen ja siellä oli just se ruuvipenkki. Siihen vääntää joku puupalikka ja sitten sahata siitä sopivan kokoinen pala, että saa naulata toiseen, että siinä on miekka. Kyllä. Niin kyllä siinä on jotakin primitiivistä kivaa on tuommoisessa puun kanssa värkkäilyssä, niin siitä mä oon nyt innostunut aivan siis. Mä katon pelkästään iltaisin niinku furniture flipping videoita ja kaikkea tämmöistä ja oon kyllä oppinut paljon. Kyllä. Missä se on nyt se hylly? Missä sä sitä hinkkaat? No se on odottaa hinkkaamista valitettavasti, koska nyt eletään tätä talvea. Ja mä oon katsellut... Pihallahan se pystyy, eikö niin? Joo, mä ootan, että säät vähän paranee. Että jos vähän kuivempaa ja tasaisempaa, niin sitten mä menen sinne terassille ja jyystän sitä siellä. Joo, annat oikein kunnolla kyytiä isän käestä. Joo. Daddy, mitä vittua nyt? niin joo, kunnolla. Tosi innossaan mä oon tästä puusta. Niin. On, joo. Mutta puuhommat ei siis oikeasti vähän nyt tuossa alussa vähän haukui, mutta ei tietenkään. Siis ihan sairaan kova juttu. Tekisin itsekin, jos olisi tilaa. Joo, ja kirjahylly olisi kiva rakentaa niin kuin itsekin joskus ja vähän kattelin tuossa jo ohjeita, mutta... 2.4. ja sitten sitä käsittelee. Voihan tää olla, että tää on taas näitä mun
juttuja, joista mä on mun puoli elämää puoli vuotta ja sitten se on taas Joo, seuraava. eiköhän se ollut aika kiitellä näissä hommissa, että vasara taskuun takaisin ja housut kaappiin. Josta yksi tämmöinen puolen vuoden vei elämäni juttu oli kiipeily, joka on kyllä kans yksi aika semmoinen 30 juttu. Toki nyt on tosi aika trendikästä ja niin kuin nuoretkin innostuu, mutta toisaalta on paljon myös nähnyt semmoista, että 30 ai, sä oot boulderoit. Joo. Niin se oli kyllä kans siisti vaihe. Mites muuten? Onko jotain muita sellaisia, mitkä on sun mielestä jotenkin tollaisia trendi? Kylmäuinti. Tai mikä? Kylmäuinti, avantouinti. Niin. Se on kans semmoinen tosi 30 juttu. Mä rupesin käymään avannossa. Niin se kai on. Tykkäätkö käydä? En mäkään. Tuntuu kylmältä. Tosi paskan muutama vuosi sitten olen käynyt viimeksi. Olin silleen, että joo, kyllä tänne pystyy menee, mutta on kyllä paska. Ihan perseestä. Sitten sauna oli ihan mukava, mutta muuten ei lähtenyt. Sitten, ja muutenkin se vielä se, että kun pitää tipittää perkele sinne laiturille niillä kylmillä inhottavilla puurappusilla ja kiviportailla, mitä niitä on silleen, että sä niin kuin aikuinen ukko väännät sipsutat menemään siellä. Tiedätkö, kun sattuu jalkapohjiin, kun ei ole lapsena kävellyt paljon selkäkengillä, niin sitten menee sinne ja dippaa itsensä munat veteen ja takaisin saunaan, niin ei ole, olipa hyvä fiilis. Ei tullut. Et paljuu olisin voinut mennä. Kyllä. Mutta siinä se. Ei tullut avantouille nyt lämpöä tästä podcastista. Ei valitettavasti. Ja ne avantokengät, niin heittäkää helvettiin. Ne menette nyt oikeasti varpasiltaan sinne sitten. Tip-tap, jos on pakko päästä. Semmoinen juttu, että se dartsi menee mun mielestä tähän kategoriaan. Joo. Ja nyt siis kaiken ikäiset saa sitä harrastaa ja niin edelleen. Mutta varsinkin nyt ne plus 30, jotka on löytänyt tämän trendin kautta tämän dartsin ja menee sinne just silleen, että kun on hupirahaa, niin ostaa ne helvetin tikat sen takia, että kyllä luulee, että minä olen nyt dartsin pelaa, kun minä olen kerran kattonut sitä Eurosportilta vittu. Siinä kyllä reality hittaa differentisti, kun pääsee ensimmäistä kertaa tikkakäisä heittää, niin jumalauta se 25 on vaikea löytää. Sieltä naps ja sitten paljonko tuossa on, kun ei tiedä sääntöjä. Niin, sekin vielä, kyllä. Joo. Jep. Mä oon muuten heittänyt siis joskus sitä taulusta ohi, aika monestikin. Että ei edes taulu osu. Niin ei ollut kyllä ihan niin helppoa kuin telkkarissa. Ne on kyllä siistejä äijiä siellä. Ihan mielettömiä. Mun lemppari on Snakebite. Sillä on semmoinen aina erivärinen irokeesi, minkä sen vaimo värjää sille. Se stylaa sen aina ennen niitä juttuja. Se on tosi nuori vai vanha patu. Niin, vielä parempi. Kyllä. Aikamoista. Ja jumalista, oikeasti dartsi on niin siisti laji. Kun se tulee, mua tavallaan nolottaa, mä en muista sen sisääntulobiisiä. Mutta, kun se kävelee sinne lavalle, niin se ottaa ne, siinä on vähän vanhaa-aikaisesti siinä lajissa vielä semmoisia tavallaan niin kuin mimmejä siinä lavalla silleen, kyltit kädessä ja tälleen. Joo. Niin se ottaa ne mukaan semmoiseen tanssiin, että se levittää vaan kädet näin ja tekee semmoista sivuloikkatanssia vasemmalle ja sitten oikealle ja vasemmalle. Ja ne on mukana ne tanssijat siinä, niin Snakebite, kunnon boomeri. kunnon meno. Kyllä. Se ei ole nyt hetken voittanut, kun sillä on semmoinen nuori supermegamestari. Onko se Luke Littler vai mikä se on? Niin, onko siis 17-vuotias. Niin, onko se nyt just se, kenestä puhutaan tuolla? Kyllä. Oli menettänyt hermonsa myös jossain ilmeisesti. Joo, aika monesti näkee sitä, että ne hakkaa sitä pöytää siellä, että ei perkele, kun ei lähde. Luke Littleri on kyllä. Luulen, että 17-vuotias Luke dartsi kunnon kaljalla, niin on saattanut mennä muutama Guinness-törppö siinä. Eiköhän. Iästä huolimatta. Jep. Aika moista. Ja onhan noita. Mulla niinku muuten sitten semmoiset niinku, yksi sellainen, tai niinku, on monia varmasti harrastuksia, monia tollaisia juttuja, mitkä voi olla niinku, olla erilaisia sellaisia boomereiden tekosia niin sanotusti, mutta ehkä kuitenkin siisteintä ja tärkeintä siinä olisi se, että ihmiset tekis jotain, jos totta puhutaan, tiedätkö? Tai silleen, että niin kuin lähtisi vaan kokeilemaan. On se sitten juoksu tai on se mikä tahansa. Niin mun mielestä siinä olisi menoa, että kaikki vaan tekee jotain, koska silleenhän tästä tulee ehkä vähemmän boomeria siitä niin kuin 30 tekemisestä. Kaikki touhuilee, kaikki kokeilee. Esimerkiksi tekee puuhommaa. So what? Niin joo, aivan.
Niin kuin kaiken ikäiset vai? Ei kun nimenomaan plus 30, koska sit mun mielestä pahempi vaihtoehto on se, että sä et tee yhtään mitään. Ja silleen, että no en mä nyt viitti, tai että musta on vähän noloa tehdä vaikka jotain tollasta, tai sanotaan, että en mä kehtaa mennä vesi juoksemaan, kun se on saatana mummojen homma. Tai silleen. Siis kaikki tommonen nolostelu on ihan niinku typerää. Kaikki tommonen, että mitä jos muut ajattelee ja näin, niin se nyt on ihan skeidaa. Niin. Mä oon muuten ollut vesijumpassa joskus. Oltiin vaimon kanssa Kylpylässä ja en tiedä miten me siihen ajauduttiin, mutta siis siellä oli semmoinen niin kuin näyttö, mistä pystyi klikkaamaan siellä jossain kivassa lämpöaltaassa, että aloita jumppaa. Ja sitten siellä on semmoinen niin kuin jumppaohjeistaja telkkarissa näyttää, että mitä muuveja tehdään. Ai jaa, joku tällainen niin kuin näytöltä tuleva. Joo, me oltiin itse tosi kivassa Kylpylässä siellä Turussa. Onko se Turussa? Tuleeko sulle mieleen turkulaisia kylpylöitä? Turun Karibia. Naantalin kylpylä. Olisikohan se, joo, se oli Naantali-spa, joo. Kiva paikka. Niin siellä me ajauduttiin jostain syystä vesijumppaa ja siellä oli yksi mummo meidän kanssa, mutta ei meitä yhtään harmittanut. Minä, sinä ja Irma, siinä me oltiin ja jumpattiin. Aika hyvä, miksei? Niin. Ei mitään syytä olla jumppaamatta. Toinen, mikä on hienoa, on se, että on myös niin kuin vanhemmat kuin 30, ehdottomasti ja nuoremmat kuin 30, niin oma saliporukka, siis kuntosali. Siinä on meininki. Mä oon käynyt jonkun verran tuossa kaupungin kuntosalilla, missä se on sellainen tunneli, semmoinen niin kuin radan alla oleva kuntosali. Niin siellä käy silleen, että niitä saattaa olla 3 tai 4. Mä sanoisin, että ne on 60-vuotiaita. Ihan superhyvä meininki, kun äijät siellä vähän kolistelemassa, tiedätkö, mankkupölyä, kun ne nostaa sen. Se on hyvä meininki. Ammoniakkia. Huutaa vähän liian. Joo, just näin. Joo, suutuja! Se on hyvä meno. Aivan. Tekarit lentää. Joo. No mutta siis joka tapauksessa, siis sanoit äsken, että pahin olisi se, että jää harrastamatta, mutta tuntuu, että jossain vaiheessa se ikä kyllä löytää sut ja sä hurahdat johonkin 30-harrastukseen. Oli se sitten kylmäuinti, pyöräily, dartsi. Warhammerit. Niin, itse asiassa tosi hyvä. Tai mikä tahansa, niin jossain vaiheessa se on vähän niin kuin semmoinen virus, joka jossain vaiheessa kuitenkin nappaa sut. Kyllä sä sairastat sen influenssan jossain vaiheessa. Niin, kyllä. Ihan se on väistämätöntä. Kyllä. Yksi juttu vielä tähän niin kuin ikään liittyen, niin on semmoinen, että mitä sä oot mieltä sellaisesta, että on elämä jotenkin tosi täynnä ja kaikki joutuu kalenteroimaan vähän niin kuin. Vai joutuuko? Mulla on vähän semmoinen fiilis, että sellainen niin kuin spontaani kavereiden näkeminen ja muun vastaava, niin se on vähän niin kuin mennyt. Että nykyään tuntuu, että milloin sulla on vapaata. No tossa mulla on nyt seuraavat 5 viikonloppua vähän kiireistä, mutta voidaanko katsoa tuonne maaliskuun tokalle viikonlopulle? Joo, just näin. Siis näin se vaan menee. Ei kyllä ollut ennen. Tässä oli hyvä just tällainen kuote jostain, oli minkä vaimoni myös sanoi, että oli katsonut niin videon tyyliin netistä, vittu, mikä puhuu. Verkosto. Hän oli surffannut. Interwebissa oli siinä kahtelemassa ja oliko Riemurrosia netissä vai missä liian ollut, niin nähnyt siinä semmoisen klipin, missä oli sitten lasten vanhemmat todenneet siinä, että nuo, kellä ei lapsia ole, nuo pariskunnat, niin hehän ei ymmärrä, että he on käytännössä koko ajan lomalla. Sillä ehkä tarkoitti nimenomaan sitä, että sitä sellaista muuta aikaa, ehkä kuin sellaista aikataulutettua aikaa, niin onhan sitä nyt ainakin itsellä oli paljon enemmän ennen lapsia. Totta kai. Joo, mutta mehän rikottiin vähän tätä silloin kesällä. Ja nyt voitaisiin rikkoa tässä piakkoin myös. Voisi käydä kyllä jonkun rykäsemässä. Dartsia. Hei. Me mennään pyöräilemällä tai juoksemalla dartsiin. Se on ihan ehdottoman tärkeä. Vittu, se on omat tikat saman tien. Ei, mutta joo, se on olla kova. Otetaan meidän pitää ottaa tähän lähitulevaisuuteen dartsi rupeama, niin jaetaan sitten tulokset myös tuolla Lisket-podcastin somessa, että miten kävi. Palataan dartsiin sitten myös täällä podcastissa, kun se on taputeltu. Eiköhän me olla ikämiehet jo puhuttu aiheesta tarpeeksi, alkaa tulemaan harmaita partakarvoja, jota by the way on huomannut, että näissä pisimmissä silloin kun annan mennä, niin on väriä on 0 näissä karvojen päissä. Sekin on kyllä aika selkeä merkki siitä, että pikkuhiljaa alkaa olla taputeltu. Jep, tap. Niin se vaan on. Kuten myös tämä jakso. Kiitos kun kuuntelit.
toivottavasti samaistuit näihin harrastuksen pyörteisiin, tai ehkä tämä on sulle vasta tulossa jossain vaiheessa, mutta se on tulossa, ole varma siitä. Kyllä, just näin. Ja ota se avosylin vastaan. Kyllä. Kiitos. Kiitos ja hei hei. Heippa.